Kilpailu Lähi-Tapiolla, ryhmää kylmäverisille 1609 metriä perinteikässä ja kilpailu auton taakse numerolla 1 Suivikassa, 2 Akaasia, 3 Sagas, 4 Hullumies, 5 Nopsan Vauhti, 6 Viriori, 7 Kamri, 8 Jokivarren Kunkku, 9 Välähdys, 10 Köppinen, 11 AT Visku ja 12 Rapinaatos. Lähtöauto liikkeelle, starttiin matkaa runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään ja tasainen kiihdytys, josta 4 Hullumies parhaiten liikkeelle hakee johtopaikan, kun mennään ensimmäiseen kaarteeseen. Ulkoalataan myös 7 Kamri ja 8 Jokivarren Kunkku. 2 Akaasia on hakenut paikan johtavan takaa. 3 Sagas nyt toisessa ulkona, kun 7 Kamri toisen radallitkan veteeksi. Sitä kiertää 8 Jokivarren Kunkku kolmatta. Kaarutaan hetken kuluttua etusuoralle. 9 Välähdys tulee kolmannessa ulkona, nyt neljännessä ulkona, kun 8 Jokivarren Kunkku hakee paikan johtavan numero 4 Hullumies. Rinnalta Hullumies ja Jokivarren Kunkku ovat molemmat tämän kilpailun urallaan voittaneet ja avauspuolikas mennään aikaan 17,0 lämminverivauhteen ja mennään ja lähdetään viimeiselle kierrokselle. 2 Akaasia tämän vuoden kuningatarkisan kakkonen, rinnallaan viime vuoden kuningassa ja 8 Jokivarren Kunkku, 7 Kamri on toisessa ulkona, 3 ulkona on kaksinkertainen ja hallitseva ravikuningatar 3 Saga S. Tallikartta mennään ja 800 metriä on matkaa maaliin. 9 Välähdys, joka ihan astuttiin varsinkin pitkällä matkalla tämän vuoden kunkkareissa, tulee neljännessä ulkona. 5 Nopsan Vauhti on kolmas sisällä, sitten 1 Suivikas lähtee kiriin viidennestä ulkoa, sen taakse 10 Köppinen, joka puolesta voitti ravikuninkuuden 2 vuotta sitten. 6 Viriori tulee sisärataa neljäntenä ja takasuoraan mennään ja 1000 metrin väliajaksi saadaan 20,5. 2-4 toinen puolikas, mutta kova väliaika ja 7 Kamri iskee kiriin. Neljännellä on kirissä 9 Välähdys, kun on 500 metriä matkaa maaliin. Kärjessä jatkaa 4 Hullumies, 8 Jokivarren Kunkku on rinnalla, 7 Kamri kolmatta, 9 Välähdys neljättä, sen sisäpuolella on myös kolmannella 3 Sagas, 6 Viriorikin on neljännellä kirissä, 5 Nopsan Vauhti on nostanut toisen ulos ja 2 Akaasia on johtavan takana, Suivikas ei pysy tässä porukassa, 4 Hullumies johtaa edelleen, 8 Jokivarren Kunkku tekee rinnalla sitkeä juoksua, sitten tulee 7 Kamri 9 Välähdys ulkoa ja tasaista rintamaa. 4 Hullumies puolustaa. 8 Jokivarren Kunkku haastaa rinnalla, mutta 4 Hullumies huittisista hallitsee tätä lähtöä ja ulkoa tykittää 6 Viriori. Kakkosmatsi, mutta 1 on 4 Hullumies. Viimeiset 500 metriä 20,5. Lähdön 7 esittelyyn 10 minuuttia. Defilering om 10 minuuttia. Lähdön 6 Lähi-Tapiola tähtisprinterin voittaa numero 4 Hullumies. Ja voittoaika on Vermon uusi kylmäveristen rataennätys 20,1.
Tulojärjestys lähitapiolla tähtisprintterissä on 4 hullumies, 8 jokivarren kunkku, 6 virjori, 4 ottaseks, Ohningsfeldi mål lopseks. Ja 13-vuotias Ori hullumies ottaa tässä uransa 32. voittonsa ja voittoaika 20,1. Hevoset ovat kasvattaneet kauppapuutarha Ylitalo Oy ja Esan Lähde Korpi omistaa talli hullumies Huittisista. Seppo Sarkola ohjastaa valmentaa. Lämpimät onnittelut. Sama homma kuin 2 vuotta sittenkin. Hullumies voittaa tähtisprinteri uudella rataennätyksellä 20,1. Ja kyllä on mahtavan kuntoon Seppo Sarkola tämän 13-vuotiaan Ori virittänyt. Kuninkuuskilpailu meni pikkuisen alakynnessä, mutta nyt on sitten Hullumies palannut tasolleen ja tekee yhden uransa parhaista suorituksista. Siinä kaatuvat niin Jokivarren kunkku, Kammeri kuin muutkin kumppanit. Hyvä yleisö, Vermon uusi rataennätyshevonen, Hullumies ja Seppo Sarkola. On täällä Seppo sinullekin tilaa kiipeä vaan ylös, vaikka täällä omistaja porukkaa yllin kyllä. Keskustellaan hetki, siinä onnittelujen lomassa, sieltä tulee kohta myös kuohuva mukillinen kouraa. Onnea. Kiitos paljon. No aika mahtava oli viimeksi jo tuo Teivon esitys. Miten paljon nuo jenkkikärryt oikein ovat hevoselle apua tuoneet? No ainakin nyt täytyy uskoa, että on tuonut. Että se oli kyllä jo viikko kuninkuhravien jälkeen kuudesti syntynyt, että tuntuu, että se virkistyi siltä reissulta. Mikähän siinä? Ehkä se vaan on kuitenkin ollut liian helpolla ja siellä sai kovat hiitit, niin aukesi kaikki paikat. Oliko Hullumies siitoskäytössä miten tuossa kesällä? Ei ole ollut lainkaan. Ihan tarkoituksella? Joo. No niin, ainakin nyt täytyy sanoa, että oli yksi uran parhaasta suorituksesta. Kyllä, kyllä. Kiihdytys? No siinä lähdettiin eka 200 aika reipasta ja olihan se matkalla vauhti koko aikaisen, mutta kuoli kovaa. Odotitko etukäteenkin, että se on nimenomaan Jokivarren kunkku, joka siihen rinnalle tulee? No kyllä, mä vähän ajattelin se tai Kamri. Ja missään vaiheessa et miettinyt, että keulat voisi pois antaa, et edes ennen lähtöä? En, kun Tampereella oli niin hyvän tuntunen käteen, niin mä ajattelin mailin matkaa ja hyvä keli, että antaa polkea. Katselin tuolla loppukaarteessa ohjastajien eleitä ja asentoja. Siellä monet jo käskivät omaansa, mutta sinä et vielä merkkiäkään ollut antanut tuolla 300 tikulla. No ei se vastaa, eli kun rupesi kuuluun sitä kohinaa ulkopuolelta, niin tuntui ihan terävältä vielä siinä. Ja viimeinen satane? Tuli ihan, voitti varmasti. Ei tarvinnut selkeä edes takakenoon laittaa. Ei tarvinnut. No, Hullumies. Miten paljon se Turku nyt sitten harmittaa, koska siellähän ei hevonen missään nimessä parhaimmilla ollut? No noin ajettu, ne ravit jo ja unohdettu, että ei siinä sen kummempaa. Vielä on 2 hyvää kilpailuvuotta jäljellä, mitä tuumit niistä tässä vaiheessa. No hevonen vaikuttaa nyt niin terveeltä ja hyvältä, että ehkä se juoksee vielä nekin. Niin, jotenkin tuntuu, että vuosi vuodelta vain löytyy uusia ja uusia ominaisuuksia tästä Hullumiehestä. Kyllä, kyllä. Miten pitkään tämä syksy vielä jatkuu? No niin paljon, kun on nyt hyviä keliä ja muuta, niin lähtöjä sopivia ne ajetaan. Talvella ette aja? No se on vähän hokkikengässä ja lyö kainaloihinsa, niin paljon se ei oikein aina tahdo tulla mitään, kun ei pysy suoja paikalla. Eli sinä toivot vähän lumista talvea? Nimenomaan tämmöistä kuin nyt on. Hieno homma. Ja Vermon rataennätys. Sinä olet mies, joka ajoi Vermon ensimmäisissä kilpailuissa jo kilpaa ja voitit silloin. Ja kukaan ei ole kovempaa laskenut Suomen hevosella täällä. Miltä se tuntuu? Hyvältä tuntuu. Varmasti. Seppo Sarkola, Hullumies, rataennätysvaljakko. Esittelyyn 4 minuuttia, defilering on 4 minuuttia. Otetaan Jorma Uotilalta kommentti. Hän on Vermon kengitysseppä ja mukana tässä talli Hullumiehessä. Oletteko ihan alusta saakka olleet mukana porukassa? Kyllä. Teillä on iloinen jengi. Kyllä, ei voi muuta olla. Miten te tähän porukaan aikoina eksyitte? Jaa, en edes muista sitä, mutta Lähdekorve Esa oli mulle tuttu ja varmaan kauppasosuutta ja se otettiin sitten. Ja sitten sen jälkeen mun vaimo on ostanut pari osuutta siitä vielä. Aika ikimuistoisia hetkiä varmaan tarjonnut tämä hevonen. Kyllä. Mikä on omassa mielessäsi se kaikkein tärkeä asia, mitä Hullumies on sinulle antanut? No, en osaa sanoa, mutta kyllä joka voitto.
Virmon rataennätys? No se kotiradalle 2 kertaa. Uhu. Et yli 37 vuotta, kun yritettiin rikkoa 2 yhtä ja sen teki hullumies ja nyt vielä paransi. Niin Ei voi parempaa pyytää. Ei. Oletko itse muuten koskaan kengittänyt, kun Virmon kengitysseppänä työskentelet? No, 40 vuodessa on joutunut jonkun kengittämään. Mutta tämän hullumiehen? En ole kengittänyt, kavion on paikannut. Että. Selvä, Seppo hoitaa senkin puolen. Seppo huolehtii hevosesta hyvin. Täydellisesti, ei muuta kuin nauttikaa koko omistajaporukka, hieno on hevonen. Kiitos. Jorma Uotila, Virmon kengitysseppä, hullumiehen omistajista, 1. Esittelyyn 2 minuuttia, defilering om 2 minuuttia. Ja seuraavaksi totopelitulos lähdöstä 6. Voittajakerroin 5.06, sijakertoimet 1.85, 1.69 ja 4.53, kaksari 8.57, lähdönvaihtoon 55 255 €21. Seiskakutosessa hullumies oli kolmos suosikki prosentein 15.74. Ja 3 kohteen jälkeen arvo on 7,30 €. Tuota resultaat lop 6, Vinnerots 5,06, Peepoplats et otti 5, et 69, Fyra 53, Tvilling 8,57. Esittelyyn 1 minuutti, defilering om 1 minuut. Stay in the sun where I find I-